Oikein hyvää viikonlopun alkua kaikki rakkaat uudet supittajat ja vanhat myös. Tästä jatkuu taas Dark Messiahin pelailu, joka viimeksi... Anteeksi, ei ollut tarkoitus tappaa sinua. Joka viimeksi jäi siihen kohtaan, kun päästiin sieltä linnasaarelta pois ja nyt ollaan sitten uudenlaisella saarella. Jossa ilmeisesti maisemat vaihtuu aika lailla, joka on tietenkin hyvä asia ihan sen puoleen, ettei tarvitse sitten... vanhoissa maisemissa sitä kivepaskaa koko ajan katella. Tai kivimuureja koko ajan, joka vähän alkoi syömään miestä, suoraan sanottuna. The fire goddess has spoken. Mitäs nää, jotain punaisia mömmöjä? Vai puhuko se äsken silloin viime kerralla, kun tätä pelattiin, niin jotain örkeästi kenties? Sekin saattaisi olla yksi vaihto. No se lukee just orcs. Came from the temple. Kill the orcs guarding the outer temple buildings. Ja vaan semmoisen ylkomassa lukee, että mä pystyn pysäyttämään Lianan ja käskemään sen mukaan. Vähän niinku oottais viime aikoina kokeillut Assassin's Creed 2. Niin siinä on sama juttu, että pystyy palkkaamaan erilaisia ryhmiä ja jättämään ne. Jos haluat jättää ne jonnekin kulumaan, ne pysähtyy siihen. Jos haluat niitä seuraava, ne panna uudestaan eetä tai juus nappäintä. Hei! Jos sä jäisit tänne, koska mun mielestä toi cinematic-kohtaus tuossa äsken näytti aika läjänörkkejä olevan itse asiassa tuolla tässä paikassa. No, katsotaan mitä täällä on. Ainakin piikkejä sen verran, että vois niissä noit käyttää hyväkseen. Humans and boat. Mes noihin piikkeihin. Kuolikohan se? Enpäs tiiä. Se ainakin kuolet nyt. Hei! Sitten piikkeihin. Oi, kun on netistä pelattu. Riehutaan vähän lisää täällä. Onks tää mitään kiinnostavaa? Kiinnostavaa. Näin se ei vissiin ollut mitään muuta kiinnostavaa, kun pystyy käyttämään näitä noita vihollisia vastaan. Piti olla semmoinen Dragon Sinetti siinä, muistaakseni. Niin semmoisella sitten pysty hajottaa, ja sen sisällä oli sitten kamaa. Cleaver. Onko toi Cleaveri hyvä ase? Jaa, mä pystyn käyttämään sitä vielä. Mun skill point ei 6 kanssa, mutta mä ilmeisesti aloin säästämään tuohon Lightning Bolttiin, joka sitten toivottavasti tulee aika pian. Scroll of Freeze. Jonkinlainen korpse. Milläköhän Magic voimilla tää tuossa kaverin pölli tosta maasta, kun suorastaan näytti siltä, kuin Star Wars Force olisi pullannut sen kaverin syliin, mutta... Ei se mitään, ei se mitään. Hyvä, että... Ei semmosia kykyjä näyttää olevan, mut hei... Oi, suoraan kaveriin päähän. Elä potki sillä sun aseellaa. Tai ammu mieluumminkin. Wow! Jaha, täällä on pikkusen porukka. Jos toi vaikka kuolis tosta... En tiedä, kuoliko, kuolit siellä? Hyvä poika. Punainen poika. Nyt tarvii vähän helttiä kyllä. Muuten tästä tulee kuolema ja aika äkkiä. Kuole pois siekin, kiitos. Hei, sen prinsessan kimppuun sä et me. Hei. Aha. Kuiveri, just. Mikä se kuoli? No, ehkä se oli niin heikko. Yrksilde. Yrkkisuoja. Onko se... Ensi kyllä yhtään parempi. Me on mekin paljon huonompi. Ei se mitään. Onks tää samanlaista sitten? Varmaankin. Joo. Vois itse asiassa katella tuosta mun renderointiohjelmasta laittaa nuo brightnessi pikkusen isommaksi mitä se nyt on, koska mä oon huomannut, että noissa videoissa renderoinnin jälkeen niin niistä tulee aika tummia, joten se ei kyllä oikein on hyvä asia teidän kannalta, että näitä videoita jaksaa katella, koska
noissa pimeissä paikoissa mienään hyvin tässä omassa kuvaruudussa, mutta työ ette missään nimessä. Päinvastoin, se on suorastaan järkyttävää, miten tummaksi saattaa mennä. Hyviä kommentteja on tullut sen puoleen, ainakin niistä, mitä mä nyt muistan tässä kylmiltään, niin että nämä oil jarit tosiaan, tai sen öljyn siinä maassa, niin se voi pistää tulee. Jos nyt ihan loogisia ollaan, niin kyllä näinkin voisi tietysti ymmärtää itsekin. En vaan tainnut käyttää. Mut ihan hyvä idea sen mieleen, että jos mä tulee joku iso ryhmä vastaan, esimerkiksi noita örkkejä, niin kuin äsken olisi tullut, niin mä olisin voinut hyvin tässä tappaa ne nopeasti pois. Ai! Toivottavasti olisi tullut firella. Vai väistelläänkö tääkin samalla lailla kuin se helvetin wizardi silloin se lyhyt paikka. Okei. Tuletko sinä esiin sieltä kenties? Kivasti sieltä kulmasta. Tulisitko sinä siellä kiltisti esiin vai pitäis mun sen pölkyn päätä sinne mennä? No ei mennä sitten. Tuo näkyy jotain. Kiiltää suorastaan. Ja tuolla ylhäällä on tommon reitti, joten mitenkäs sinne pääsee? Ilmeisesti tota kautta, okei. Teille on pölky tonne ja okei, tosta pääsee. Juu, mitenkäs se... mihin se örkki meni? Mihin se örkki meni? Onks tää oikea paikka? Onhan tää. Mun mielestä täällä onko se mun reikä katossa, mutta eipä sitten ollutkaan. En tiiä. Taisi tehdä itse murha se örkki. No siihen se on. Ai. No niin. Se archerin persi sitä pois. Peritäs. No ei sitten edetä. No se pystyy kivasti siitä. Hyvä yrkki. Noin. Vähän päätä seinää muutaman kerran. Nouse ylös vaan. Juu, ei sinua satu yhtä. Jos sä nyt kiltti kuolisit. Näin. Longbow ja quiveri. Ilmeisesti mulla on ollut jo yksi tommon longbow, kun mä pystyn käyttämään uudelleen sitä. Jahas, missä se työt uutte? Voisin öljypulloa itseasiassa käyttää. Ja sitten... Wow, noin, tulkaas tänne. Siihen juokset kivasti, ai, kun sattuu. Nyt on muuten hiiri vähän jumissa. Ihan jumis tuolla takana. Pikkusen osataan ylöspäin sitä. Noin. Pääsen jatkaa peliä. Oi! Urk, crush humans. No, se sopii kyllä ihan hyvin tähän teemaan. Kolme vastakkoa. Olisi pitänyt sitä öljyä niin kuin pistää ennakkoon tuohon maihin jo. Hyvä kun seivasin just oikealle kohdalle. Sitten ne vähän tulee nää kaverit. Jaa, sinua ei ilmeisesti kiinnosta paljon se tuli. Potkasit sitä! Äkkiä lisää manaa. Kiitos. Perse! Mä sen juokse karkuun. Toi Wizard Staffi on sinä puoleen huono ase, koska sen latauksessa kestää tosi kauan. En pysty power attackin vetämään niin nopea kuin haluaisin. Mennään ihan kylmästi vaan päälle. Ehkä se on paras strategia tässä. Tai sit ei. Attack stranger. Siinä on sulle. Jos mä otat yhden teidän kaveri edes pois. Noin. Kattokaa työsi vieressä. Toi on kyllä ihme puki tässä pelissä, että pystyy tolleen tehdä. Vetää ton power strikein yhteen noihin ja muut ei sit välitä ollenkaan. Noin. Älä perkele koske minua nyt. Oi, nyt on kyllä paha paikka. Se power strike siihen. No ei sitten.
Jos sä nyt kiltisti vetäisit siihen pori keppiä sen kaverin päähän tai jotain. En tii. Yksi skill pointti lisää, joten nyt voidaan vihdoinkin ostaa toi lightning boltti, joka on taas yksi tämmönen experiment-taika. Kokeillaan, miten se toimii. Tässä tontillassa. Taas vähän manaa. Älä nyt lähde jumalauta minnekään. Perse, kun se muija juoksee, kun päätön kana täällä mun eessä. Onneksi mä pysäytin sen liikkeen, ettei se tullut tonne noita jyrkkiä keskelle, koska se olisi ihan varmaan kuollut sen jälkeen, jos mä olisin lähtenyt ton muija kanssa tappamaan alta. No, joo.